Jos tulee jotain mieleen, niin kuin, infestationeita. Joo, infestationeita pitäisi hoidella. Niin jos me mennään suoraan etelään, hoidetaan noin kaksi infestationia ja siitä ylitetään joki sitten tonne. Tässä on muuten kohtuullinen joukko edessä. Mhm, mitä onkin. Voi vittu. Onneksi oli äänenvaimeni. Oli mulla ei sitten kummalla tässä tällä tyypillä mitään äänenvaimeni. Joo, mä menen edellä. Mä voin ottaa tän näin nopeasti. Eli se oli... Se ei ollut toi talo. Ei, se oli... Siis me ollaan tossa 70 metrin päästä toi infestationi, minkä mä oon merkannut. Ahaa, niin on. Siinä on porukkaa pihalla. These infestations are a serious problem. Okei. Joo. Vasemmalla on sitten ihan vitusti tuolla tota... Oi. No siis se on infestaatio. Vittu kun mä otan mitään pommeja mukaan. Ai niin, mulla on yks fragi. Hei, jos tuonne keskelle, niin sä muuta tapettua sille. Mä heitä tonne. Streameri pala kaas. That's my last mag. Infestationi clearet. Joo, me ollaan tää lootattu. Joo. Varmaan usein ollaan jo. Oh, sitten seuraava alas vaan joo. Toi oranssi markkeri. Vai? Mennään jo tuohon noin 150 metriä etelään, siinä on toinen infestationi. Noi parantaa tuota moraalia ja se ilmeisesti niinku se moreenin paraneminen sitten vaikuttaa johonkin. Älkää menkö siitä alas. Ai niin, tässä on tää. Tää on pieni muistutus. Aha, onko feraali? Feraali näyttää. Eikö en ole varma? Kun se syö tai sit se on feraali. Se on vasemmalla. Joo. Mä voin ampua täältä povilla. Okay. Joo, mä oon aika clear kyllä. Headshot. We just spotted zombies shambling toward base. Shouldn't be a problem though. Okei. Kotiin tulossa hyökkäys. No, se, niin, se tulee 9 minuutin päästä vai? Joo. Vasemmalta mönkii yksi. Mä etes näe ton. Oli niin pimeätä, ettei ees näe. Tossa on yksi heti edessä. Screameri kuollu. And that's my last man. Ei oo vielä. Ei oo. Olisin
kaveri. We're getting a handle on the infestation problem in this town. No niin. Jos tuosta menis suoraan nyt joen yli tonne bokseille ja joo, siitä tonne noin, niin potentiaaliseen food outpostiin. Yes. Mikä teillä on ammustilanne? Mulla on 4-5 kaliberistä ihan loppu. Joo. Mulla on, ja mulla on kyllä aika hyvä. Yks lipas molempii. Tää M16 ampuu 3 sarjaa, niin... Joo. Ollaanko me täällä käyty? Ei varmaan. Vasemmalla yksi. Tämähän lome vissiin tää joskus luutattu. Maybe there's a use for this. Pipe bomb. Putkipommi. Se on hyvä. Jos löytte molotovia, niin mä voin ottaa ne. Toi on muuten kans food outposti, toi Red Barni, mikä me just... Katos, niin muuten onkin. Mut siis mehän voidaan niinku olla sillä tyyliin, että edetään tonne kaupunkiin päin. Ja ottaa strategisesti töissä. Onks toi Juggernautti? Missä? Ei kai. No iso. Ei kai toi vittu Juggernautti. Ei se varmaan oo. Ois se vähän isompi jos se ois. Joo. on se kyllä iso. Saattaa muuten olla. Se niin mietit, että kuinka iso enää sitten loppujen lopuksi on näitä Juggernautti. Se on ihan lähellä tossa vasemmalla yksi syö, mutta... Se ei näe meitä. Lähti liikkeelle. Dead end. Tuossa on yksi puskassa. Mä tapaan se, se on tää. Niin. Ota vaan. Tässä oli se yksi hartti, mikä me otettiin. Me ei kai... Jep. Tuota viereistä autotallia tutkittu. Mm-hmm. Ainakaan kartan mukaan siis. Niin on. Joo. Tää hahmo on aika solid snake kyllä. Mäkin aloin nyt tälle hahmolle laittaa nyt tosta täältä skilliä. Joo, mä tein semmosen. Semmosen hahmo jo, ei vittu nyt, joo okei, tänne menee vaan sitten äänellä. Sä ottaa tästä ympäristä vähän zombeja pois, niin kuin ei tuu kaikki samaan aikaan kimppuun. Jos nyt ei oo ketään lähellä, niin voi mennä sisään. Joo. Mä tein tota sitä mun... No dice. Sitä mun aatelasta hahmosta, mä tein siitä tota semmosen ninjan. Joo, mä muistan. Pelkkiä sairaisista aseita ja sit se on semmonen ninja huppari täällä vielä. Ei yhtään mitään. Sitten kaikki sen aseet, joita se käyttää, ne lyömäaseet ja puukot, niin nekin on niinku japanilaisia. Se on kun roolitellaan. Joo. Nice. Kyllä. Se on tärkeämpää. Roolipelaaminen on tärkeämpää kuin tehokkuus. Kyllä. Joo, saa nähdä, missä kohtaa mennä moraali ja etiikka menee sotkuun. Joku haluaa tappaa ja joku on moraalisti. Se viimeksi oli jo... Viimeksi, joo. Menkö läpit? Mene vaan läpit.
Damn, too loud. Joku nukkuu täällä, joku toinenkin. Jossa... Ah. Täälläkin on. No, eikö niin tää... Eikö mitään luutettu? Ei, täällä saattaa tulla luonnostaankin luutettuja asuntoja. Ja tää kauvi oli auki. Mitä? Ei oltu kyllä yhtään synkössä tossa äsken. Yrittää mennä samaan aikaan oven näiden raustan. Se on tässä pelissä aika normaalia, että törmää. Sitten me peruutetaan vielä niinku taakse, annetaan toisille tilaa sitten. Kumpikaan me ette uudestaan. Jep. Hei, kato! Eiks tää on vähän niinku tota... Ei kun... Aa niin, se on kolmipyörä, niin on tota... Tuli vaan mieleen, mä muista... Muistatko tota noin... Kumpikaan teistä tota noin... Tota mummillassa oli semmonen... Tota noin... niin tosi pieni punainen pyörä, missä oli... Joo. Se kaksipyöräinen, mutta... Tuli vaan mieleen. Ruokapaikka on tossa. Ui vittu, katoppas. Zombie punaisen auton oikealla puolella. Yksi vasemmalla puolella. Neltu. Täällä on tapahtunut onnettomuus kauhakuorma-ajan kanssa. Tai siis tuolla... Olis kiva ton kaivurin saada käyttöön. Joo, kaivurin. Sillä on joku brutalisoitu. En tänne katto. Hetkinen, missä? Jaa. Mä hoitelen näitä pihalta. Joo, takapihalla on pari. Tää on aika tyhjää. Joo, mä oon luotettu tää aikaisemmin, koska mulla oli valmiiksi avattu boksi tossa. Siis tää tulee myös valmiiksi luutettuja taloja. Eiku, valmiiksi avattu. Joo, no. Nää on molemmat, nää on valmiiksi avattu jo boksiin. Elikkä mä oon avannut näin. Ai niin, tässä oli, oliks täällä ne rummiit? Joo, itse asiassa. Tää on varmaan se paikka. Tää oli jo. Mä löysin bensaa. Ja autohan pystyy sitten, jos on sen taito, niin pystyy upgradeaamaan. Joo, ja meillä on itse asiassa... kunnon vitu Mad Max mobiilin siitä. Joo, ja meillä on tässä tukikohdassa itse asiassa niinku... myöskin niinku mahdollisuudet siihen. Jep. Eikö se vaadi jotain hahmon taitoa sitten vielä? Varmaan joo. Se on tuossa, mentiin ohi siitä. Seurasin väärää tuota. Tullu meidän beissiin. Tänne on kiva tulla. Hetkinen. Se on tässä. Joo, mitä? Se on tässä, eiku tuolla. Nimenomaan. Joo, mentiin ohi tästä. Nimenomaan. Svattityllä sisään. Go, go, go! Tää haluaa carporttiin mennä hakemaan sen kaveria. Se seuraamaan meitä. Missä se on? No voi vittu! Pitäis olla kartassa. Pidemmän. Oi, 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 oi! Ettei kyllä arvaa mitä mä löysin. Mä löydän kans jotain. Skari. AR-15. Okei, okay, se saa trynäkkyläärin kanssa.
Joo. Mulla on kans. AR-15. Se. Perinteinen amerikkalainen kotien puolustusase. Hooray. Otin 4-5. Ja muttarit. Onks 4-5 ihan semmonen pistooli perus? Joo. Täällä on sininen tosiaan kaverin takana. Sininen boksi. Mä voin treidata tuolle. Noni, hieno homma, että se pystyy treinaamaan. Noin. Jotain hyötyä siitäkin. Joo, se tulee meidän mukaan sitten. Good thing I got low expectations. Etanolia vaan löytyy. Cases of chemicals. Onks mä myyn tolle tyypille vähän poistavaraa. Hey, se on kohtuullisen lähellä se, sen kaveri tonne luoteeseen päin. Vähän alueella, missä me ollaan aikaisemmin käyty. Ei kun lounaaseen siis. Miten tää... Mä en tiedä mitä te teette. Mä oon niinku liian läskeä tähän. Ei voi mitään. Nähän kyllä. Kato, mä olin läski. Nää täältä sitten. Ei pidä, heads up, zombie. Kaksi zombia tulee. Go. Yo, zombie hanging on. Ai! Pudotti mut. Ei pelleen tässä kuitenkaan näitten zombien kanssa. Ne on meidän kiikkuussa. Can't do it. Mitä toi maan sisällä toi zombi? Zombi! Mitä sä yritit tehdä siis tossa parkour tai? Mä yritin vaan emottaa tossa katolla, mutta ei se lensi tossa mutkassa. Täällä korjataan auto. Tän on joo, kyllä tää varmaan vielä kestää. Joo, kysyy, ei mitään tää. Sitten kun hajoo, niin korjataan. Se on yksi taktiikka, joo. Zombi hordee. Sammuu siihen. No hei, mehän voidaan tehdä niin, että me mennään sittenkin tähän toiseen. Fucking plague zombies must think they own this town. Mä en kuulu mitä sä on. Niin, että voidaan tehdä toiseen. Kun ollaan tässä lähellä, niin mennään tohon toiselle leikaartille sitten. Joo. Niin ei tuu ravaamista kauheasti. They're walling me off! The cavalry's almost there. Oh shit. No, Here, autolla vaan päin. Plague zombies must think they own this town. If I take out the nearest plague heart, this should clear up. Se on ihan tossa noin toi Blakehardi. Sisällä. Smells like a whole town died in here. Mä saan hyvän starsumman. Oh. I gotta rest. Mä kuolen ihan just. Vittu nää on. Can't do it. No pakko jostain pakoon vähän.
Ota. No niin. Tarviin näitä haulikkotappuja nimittäin. Homma on vähän huonossa kunnossa. Täällä on, täällä se on. Mulla on tota... Liikranaa. Opet tota. Tuota tapa. Tos on streameri. Mitä? Moro, heti. Mulla on ongelmia tän Feralin kanssa täällä. Moro, taas heti. Missä on? Huff. Melkos touhu. Ammoi siellä löytyi, jee. Tota noin niin, hieno tota tactical peittoni ja MP5. Näis. Ja kasin haki. Onko se MP5 primary vai secondary? Primary. Okei. Okay. Tää on muuta luutettavaa täällä sitten ollakaan. Oliks tota 5-5 tosiaan ylimääräisiä? Haluatko vaikka flippeni ton MP5? Joo, voin mä ottaa. Siis se on todella hyvä ase. Siis siinä on hyvä vahinko ja sitten se ampuu tarpeeksi hitaasti, että... That's heavy. This load's gonna wear me out. I can't carry that. Police knife. Professional break. Joo, mulla ei itse taida ollakaan tämmöstä sarjatuliosetta, paitsi... Aika leistuinen. Ah, nyt mä pystyn luuttaan kanssa. Take samples. Hiking back. No niin, täältä voi muuten täältä Julianilta ostaa molotoveja. Oi, oi. Paljonko? Sillä oli kaksi myynnissä. Ostitko se jo kaikki? En mä ostanut, mä ajattelin, että jos Nikola tarvii sitä questia tai sitä challengea. Siis. Joo. Mikä se sun questi oli, Rami? We got applications if your group's got openings. Nää olis molemmat tulossa. Mä en välttämättä haluais ottaa lisää ruokittavia suita. Niin nää piti pelastaa tosiaan. Mikä sun questi, Rami, oli? Showin pitäisi tehdä make or our old cheer. Eli siis se, se miksi sä tarvit molotovia siis? Koska mulla ei pommeja. Jaa, mä voin antaa sulle pommeja siis ihan muuta. Joo, pommeja. Mä vaan tarvii molotovia, kun mä pitää tappaa niitä screamerit, että on tulella. Vai pommi tois jees. En mä muuten siis niitä käyttäis, mutta kun on pakko. Vai pommi tois jees. Tota, hei. Voisi ottaa ton knifein, mutta kun mä en tiedä mitä mä tiputan. Mulla hajos menee sen, niin... Tää se on vaan niinku toi tota... Tommonen puukko, siis se ei oo niinku aseen niinkään vaan. Vittu, mä tiputan noi snacksit tohon, en mä niitä tarvii. Eikö sä tarvii snacksia? Jep. Aina kun löytyy joku uusi ase, niin se on paljon mielenkiintoisempaa. Ei, siis mulla Herin kanssa kyllä niin, niin läskeä kuin voi olla. Me ei pääse ikinä toisistamme ohi. Me jotenkin, niin me jotenkin, vaikka tässä kyllä tilaa, mutta me vaan aina jotenkin törmätään toisiin. Jäädään jumista. Partseja ja kemikaaleja ja etanolia on auton perässä, että jos sinne haluaa pistää jotain, niin... Mä voisin mennä parantamaan mun tulehduksen. Joo. Vai haluatteko te hyökätä seuraavan Blackheartin kimppuun heti?
Mun tarvii kyllä vaihtaa hahmoa. Jees. Mun tarvii mennä kans tota... Ajetaan spacea. Tiputtaan tavaraa. Hei, käydäänpä tuossa. No, vetäs. Kerro, mitä? Mulla on muuten kans Blake Sampleja tuosta. Ne on ihan käteviä. I need a break. Niin, että käydään tuota tuossa tähystämässä pikkasen. Joo. Ja varmaan luutteekin tuossa. Tässä vähän pitäisi olla. Zed free, for now. Tää on aika clear. Tää on oikeesti puhdistettu. Miks täällä ylhäällä joku? Mitä? Kuulkaa, tässä täällä, nyt täällä sisällä olisi joku. Kuulostaa meinaan siltä. Niin muuta kuulostaakin, joo. Ah, no ei tätä nyt kauheasti nähdä sitten. Täällä on nelo, keltaisia bokseja. Swine and bovine. Toi swine and bovine on se ilmeisesti teurastamo. Sä haluaisit niitä molotoveja. Joo, tosi mulla on nyt 5, mulla ei varmaan mahu kuin 1. Tossa on yksi tota noin niin... maassa. Jes. Tosiaan jos niitä screamerita löytyy, niin mä voin tappaa nyt. Oli täällä sinistä boksia täällä. No. Täällä on mitään. En oo nähnyt. Shaggy Jacks. Niin pääsen, mitä? Niin toi kuulostaa siltä niinku siellä olisi zombie niinku vesitornin sisässä. Joo. Yeah. Seriously, that's it? Boxes yeah, I already got all the crap I can carry. Down. Fine. Hirveen kasa keltaisia bokseja, mutta ei. Ei sitten oikein muuta. Mies ne muuten ne survivorit, jotka jäi tonne? No ne olis halunnut kato liittyä. Okei. Okay. Ja mä niinku laskeskelin, että meillä on jo valmiiksi 5 tyyppiä syömässä, niin se ei vaan kannata. Joo. Joo. Niin. Pitäis saada sitten lisää niinku, tai baseja tehtyä, niin mahtuu enemmän. Just what we need. Joo, siis se on zombien sisällä pakko olla. Se on joo, nimenomaan sellaset. Joo, mä oon ihan kyllä ready lähtee. Joo. Joo, sama. Niin, mehän menenkin voidaan mennä tohon tiputtaan tai pisteen vaihtaa hommaa. Ei, mutta niin sehän onnistuu tossa. Meitä niin, oot vastilla. Niin. Jos ei mitään hirvetä määrää ruksakkeja, mitä pitää tiputtaa. Niin, mun täytyy vaan toi parantaa itteni tästä tulehduksesta. Joo, mun täytyis vaan käydä vaihtamassa. Mulla on kans tulehdus, mä ajattelin, että mä varmaan otan vaan tota lakuen vuoden matkaa, niin sitten jos tulee sinne tilanne, ettei päästä käydä. Eli käy, mennään tuvikohtaan takaisin. Ei, kun siis se voi outpostista ottaa minun mukaan niitä rinnan sinne. Niin, mut mun täytyy mennä tosiaan. Ja henksin täytyy vaan... Ei tarvi. Ei. Sekin onnistuu tuolla outpostissa. Siis ainoa mihin te tarvitte tuota spacea on se raksepit. Jos te ette niinku first aid station, niin mä tarvin. Ai mihin tarvii?
mutta kyllä se Blackway parantaa, niin First Stationissa se onnistuu halvemmalla. Sä et haluat tehdä Blackway-kureja? Ei, koska se, mä saan parannettua kolmosella, kun, ja Blackway-kure on 5. Hey, did you miss me? Joo. Yeah. How's it going? Sitten, eiku niin, Investition tosiaan se, että ne johtuu niistä screamereista, niin tota... Okei, okay, eli... Mitä tappaa siis 4 screameria moloto, niinku tota, tulella. Joo, se on niinku se mun yksi challenge. Okei, okay, eli meiltä tipahti 2 outpostia pois, niin meidän täytyy vaan yksinkertaisesti hakea ne. Okei. Okay. Joo. Niin se ei vaadi mitään, tai sä et niinku jo menetä mitään niitä... niitä mitä sä, millä sä nyt kleimasitkaan sitten, sä sait ne takaisin? Ei, kun mä juuri sanoin, että me menetettiin ne, että ne täytyy käydä hakemassa uudestaan. Niin, mutta... Siis kun sä kleimaat jonkun, niin sä varmaan jollakin saat kleimattua sen. Sä joo, mä voin mennä takaisin sinne. Valuutta, mitä sä menetät, kun sä kleimaat, eikö niin? Ei, kun siis outposteista voi vaan saada asioita. Niin, mutta siis... Siis... Jähmän selitäntä. Siis, kun sä ostat kaupasta tuotteen, sä maksat rahaa siitä tuotteesta, sitten sä, tai se tuote on viallinen, sä palvelet sen kauppaan, ja annan sulle rahat takaisin. Eihän se yhtään ole, miten tää peli toimii. Nää tuottaa resursseja, nää outpostit. Ymmärrän sen edelleen, mä ymmärrän hyvin, joo, että se mut niin ne... tapahtuu. Mutta kato, kun tää ei oo mun peli, niin mä en pysty kleimaan outpostia. Joo. Niin mä vaan kiinnostan se, että mitä se vaatii, että sä kleimaat outpostin. Niin kuin, onko se vaatii sulta jotain tiettyä? Influence. Meillä on 2,5 tonnia, että sen pitäis riittää. Niin saako sä sen, kun sä, saatko sä sinne influenssit takaisin, kun sä kleimasit silloin aiemmin ne outpostit? Sitä mä en huomannut, mutta siis niitä tulee, influenceja kuitenkin tulee jatkuvasti. Niin, jos ne menettää, niin saako niin sit... Niin, mut toisaalta me voidaan nyt olla taktisia ja johonkin pistää toi... ne 2 outpostia sillä lailla, että me voidaan sinne vaan tiputella kamat. Et mihin te haluatte ne? Toinen pitäis olla ainakin ruoka. Toinen voisi olla joku semmonen järkevä. Mä sanoisin, että toi keltainen markkeri olisi edelleenkin se hyvä paikka. Se on... Niitä on autossa jälkeen. Okei. Oliko se, missä se meidän aiempi ruokapaikka? Oliko se tossa? Se oli siinä keskustassa about. Se oli tää. Eikö se ollut tämä? En oo ihan... Okei. Snout Feed and Farm Supply. Mehän puhuttiin tästä Red Barnista, mutta ne ei sitten lopulta ole. Joo. Tässä on niinku vasemmalla itse asiassa. Joo, tässä näin, mutta että tuossa... Tuolla on muuten tämmönen paikka, tää porukka, mitä voidaan tehdä muista, missä jos oli... Voi kans treidata jotain. Eli tässä olisi tää... Utterly Delicious. Utterly Delicious. Ne on tässä Swine and Bovine. Ei sitten ole joku sellainen. Joo. Eli tää on se, missä tää saa mä... Niinku... Mä saan tän sijaan päälle. Apua. Zombeja vielä lähellä. Cheese slice. Ui vittu! No. Tuliko se kaapista? Mä en itseasiassa tiedä mistä se tuli. 300 maksoi tän kleimaus. If we put some extra time into this place, it could really pay off. Täällä katollaan sitten mulle boksi. No, better than nothing. Mitä? Mitä hittiminen? Mun tarvii enää sijärjestetä näitä. Tää on meidän nyt. Niin, kun nyt kun sä kleimasit, niin mun tarvii niinku enää sijärjestetä noita. Joo. Nois. Jälkää täydellä. Tää on tänne hieno lasikattokin. Tää on että. Punainen ja sininen boksi. Diskin takana.
Nothing left to see here. Yhdellä ei ole sänkyä. No, se varmaan pystyy lattialla. Niin, mä mietin, että tuleeko siitä vaan jotain moraalimiinusta tyyliin. Tulee. Kuinka niin kun... Siitä tulee tätä noin niin moraalimiinusta, jos ne nukkuu sängyssä taivasalla, niin... Ja varmasti jos lattialla joutuu nukkumaan, niin tulee vitusti. Tää voi kans upgradeata tän outpostin. Me ei olla sitä aikaisemmin tehty, niin... Joo, sitähän saa jotain skilli niinku parannuksia myös ilmeisesti. Hei, tuollahan on toi ammus outposti ja sitten toi bensa ja ruoka outposti tuolla oikealla, siis idässä mistä me tultiin, niin ne vois kans upgradeata siellä jossain vaiheessa, kun saman tien kun käydään siellä. Joo. Joo. Jees, eli sä halusit tonne. I have some goodies to trade straight from Trumbull Valley. Come on by. Eli oliko se toi lännessä oleva lakuahärtti, minkä sä haluat pistää paaliin? Juu. Pääsisiköhän tästä suoraan ajaa? Hetkinen. Joo. Joo, toi sininen. Niin, tai sitten oikaisee tosta niin kuin maaston poikki tänne tielle, sekin on toinen vaihtoehto. Get used to the smell around a plague heart. Tässä on toinen plague heartti vai? Pohjoisessa. Se on edessä tuossa rakennuksessa. Plague heart. Sinähän voi tota... Eli mun pitäis muuten ajaa, mulla on... Niin sulla niin. Mulla on se, että mun pitäis ajaa autolla peraalin päällä. Aa, pahus. Apua. Tule. Tulee. Sä et oidellu sitä yhtä henkilöä. Ai henksi mun sisään jo. Joo. Tää on vähän... Täällä on ihan sikana porukka. I'm gonna fucking drop. No, perässä. Joo, mä... Vittu, kun se on nopee. Saatan auto. Vittu, on nopee. Hyvä pojat. Tuli kaikki mun kimpus. Mä jäi kuus luotia. Aseeseen. Sain sen silti tuottaa. Tää saapuvaa pitäisikin saavuta. Mut purtiin aika hyvin. I feel like shit. Fucking plague zombies. No noi feraalit on kyllä niin vittomaks. No. Jep. That's a lot of shit. Ja taas. Pleikki mulla. Oho. Ai niin joo, tää mun ohdin tyhjentää, että...
mitäs löytyi sieltä Playcardista? Pistooli. Tää on nelivitonen. 6+6 sample, 1 pipe bombi. Voisin itse asiassa sen pitää. Rescue knife, large backpack, hawk splitter, tämmönen... mikäs tää nyt olikaan? Naginata. Tai siis... Kukaan ette katso. Mikä? Siis tommonen keppi, minkä päässä on miekka siis. Okay. Ahaa. Jaa. Kai sitä voit tehdä. Mua purtiin kyllä hyvin, tossa tuli hyvin tota biorottoa. Kun yhdessä vaiheessa se lauma lähti mua kohti. Joo. Aika mielenkiintoinen. No oli kyllä. Tää mun toi... Mun tuo stamina on kyllä ihan... Rescue knife. Joo, mä voisin ehkä ottaa tuon. Niin just ei haettaa siis, jos te haluaa hawk splitteriä tai tämmöstä. Nyt on vähän liikaa. Joo, ota vaan. Se oli aika päheenoloinen. Tarvitsi sitä light boltti. Ai ei. Ja en tarvi. Ei kun mä käytän light boltteja. Joo. Kyllä. Mulla on standardi. Mä löysin 7 standardia, tossa on niitä. Okei. Okay. Kuka mulla tämmönen jo? Eikö mulla tämmönen rescue knife? Mun mielestä mulla on semmonen. Miksei meillä oo repair kittiä mukana autossa? Mä käytin tossa aikaisemmin, kun piti korjata. Okei, tää savuttaa. Otanko seuraava plakuehartti heti hoitaa? Mun täytyis parantaa itten. Mulla on kyllä todella täydessä toi. Joo, mun pitäis kans hahmo vaihtaa. Joo, okei. Eli ajetaan takaisin. Joo. Kukaan paljon tossa on terveyttä jäljellä tässä autossa, jos siinä on. Kyllä siinä... Mitä tähän on ilmestynyt ovet? Joo, siellä mä korjasin, niin siihen ilmestyi ove. Se vielä on ihan tässä kunnossa. Tai silleen, niin kuin, että sille pärjää vähän aikaa. Se saputtaa sitä oikein kunnolla, kun se on menossa oikeesti. Nyt se palaa, nyt se palaa. Oh shit. Not a problem, just letting you know. Mitä räjähdettä auto? Ei. Toisessa autossa siellä vanhalla beisillä on todennäköisesti tulkitti siellä taakontissa, niin... Käydään se auto hakemassa, niin voidaan ottaa sitten. Joo, saattaa olla. Okei. Okay. Henksi ajaa. Vai? Joo. Barri seläs. Eli mihin suuntaan me? Eli tästä oikealle. Takaisin sinne. Tuossa mä merkkasin keltaisella ton niin kuin ensimmäisen outpostin, missä pitäisi käydä päivittävässä. Joo. Palataan vanhoille kotikoneille. Vanhoille huudelle. Mennään Lempäälään. Lempäälään, joo.
kaikki tiet lievelleen kohdalla. Nämä kadut ovat nähneet, tähän seis. Nämä kadut ovat nähneet väkivaltaa, huumeita. Ehkä emme palaa tänne koskaan. Tämä, niin, tämä kylä pahainen saa olla, voi olla onnellinen siitä, että se ei ole isompi, eikä se sijaitse Kajaanin pohjoispuolella. Joo, se on kyllä ihan totta. Noi, upgradeattu tosiaan nyt kakkostasolle, niin... Mitä se merkitsee sitten? Enemmän ammuksia tuottaa. Nice. Nice, ja nimenomaan se, se toinen ruokapaikka päivitetään kanssa kakkostasolle. Noi. Eteenpäin vaan. Eteenpäin, eteenpäin vaan, tukikohdan ohi. Kira, sinne on ensimmäinen tuossa oikein. Joo. Joo, ei. Täältä ei varmaan pääse. Nyt onks se toi, näkö... mikä... Tää on 56 metriä tossa. Joo. Meni mun... Mä menen tuon pistooli myös. Tää on... Sitten kun näkyy screen. Paro oikealla. Hetkinen. Mihin se on karannut se elikästeissä? Se oli aika pieni investeissäni. Ah, saa okay. Se voi. Joo, mä juoksen tonne ruokapaikkaan päivittäin se. Joo, tota mä tuon auton vaikka lähemmäs. Se pitäis se toinen auto hakee kans. Niin joo. Noi. Mä voin hakea sen auton, jos... Me ollaan tällä autolla. Eiku siis... Eiku... Se, jaa, niin se... joo. Tädin se jeppi. Sä... Oot sä heti jo? Joo, tosta ton rekan ylittämisen parkoura. Mitä sille henkisille kävi? Mä pitin parkoura ton rekan ylittämisen. Tää ei jostain syystä onnistunut siinä. Jostain syystä. Tänne. Tuliko jotain tämmöstä slapstickia melkein? Eikö siitä ei vaan niinku voinut hypätä? Jaha. No, se on niin vähän väärä. Jaha, se on... Okei. Okay. Tää zombi on tässä tulkitti. Yes. Pysäytä, auto. Pysäytä. Mä pistän tulkitin tänne. Noin. Itse hyppään tähän autoon. Eli investeissoni vai? Merkittuna. Tietysti ton bensa-asemankin pois. Vois tosiaan niinku päivittää tässä saman tien. Odot. Tää on muuten tosi vanhanaikaisen näköiset bensamittarit. Mm. Nyt on kyllä oltava niitä vitun screamereita jos... Rare Skills Trader. Ah, okei, okay, tätä ei pysty. Mikäs tää? Pysty päivittämään liian vähän influenssia. Ah. Tuossa on traderi välissä. Useampi kuin traderi. Ready. Yes. Se tänne, joo. Tää on sitten. Onko täällä screamer jossain? On! Useampi!
Nice. Yes. Saitko? Mä sain. Melkein sain kolme screameria. Oi vittu. Nice. Yes. Vitu nättiä. Sain kolme screeneriä tapettua. Hoi joi, oli niinku kaikki vaan jonossa. Nyt enää yksi, niin mä saan ton challengein tehty. Sitten mä sain jonkun itemin sieltä brokerilta. Nice. Oho, mun toi kama on... Se on tota nytte... Mun kama on nytte vahingoittu. Mitäs kamaa sulla on? Että kamaa. Kamaa vai? Mites noi radiokoodit saikaan? Eiku niin, mites toi, hei, skills traili? Käydäänkö modestamassa sitä? Joo, käy vaan. No takana. Vittu! Lähä sinne autoon mene nyt saa. Niin jumala. Mä sain sen hoidat. Oi luoja. Mikäs heipo tämä on? Tätä voi ostaa kirjoja. Niin se myy niitä skillejä. Joo. Onks sulla on varmaan Rami haampoja, jolta puuttuu skilli. Learn unusual skills. Okei. Okay. My name is Lily Ritter and I'm with a group called the Network. We know you're hungry. We know you're scared. We are too. But we can't rely on other people to save us. We have to save ourselves. And we do that by working together with our neighbors. 1500 ensin. Sounds like somebody doesn't care for how Red Talon does things. Driving textbook. Siinä kerrotaan auton kontrollit. Tämä on... Niin. Tämä on kaasuja, tämä on jarruja. Hygiene guide. Hygiene guide. Itse asiassa niitä, se on hyvin perinteinen kirja, niitä on ollut aika paljon. Oi jättä. Spam textbook. Spam, siis niinku sijanliha nötkötti. Scrum. Scrum. Speed boost. Siinä se tekee... Provides additional 2 labor for your family as well as a huge speed boost to facility actions at the base. Okay. Recycling guide. Mikäli Necronomicon. Necronomicon. Secret shopper guidebook. Teaches one survivor as much as they can learn about shopping. Tämä kuulostaa post-apokalyptisessa tilanteessa todella tärkeältä. Joo. Okei. Semmosia kirjoja. Vähän ehkä niissä juttuja, mutta... Joo, sit tuolla on kans toinen traileri tuolla ja sitten siitä alempana se Infestation. Ja tosiaan mä tarvin vaan yhden screamerin enää, niin sitten... Lähden tästä patkasta. Pitäisikö noi kaksi eteläistä infestaatiota hoidella hengeltä? Joo. Täältä kun ollaan, niin mennään vaan. Jep. Ja mitä jossain vaiheessa toi Juggernaut tappaa? Ihan vaan mielenkiinnosta. Paljon räjähteitä ja... Nee. Jep.
näyttää tyhmää asiaa. Käydäänkö me sinne skill trailerin luona ekaa vai? Voidaan tosiaan käydä katsomassa. Totta on mitään pukkeja sillä on. Tästä vasemmalla. Mä oon tossa vasemmalla. Siellä on aika monta zombia asiakkaan. Ei kun niin, se oli paus. Ei kun se olikin... Mut syödä. Mä erehdyin tähän naapuriin. Okei, selviät sä sieltä. Joo. Mikin melkein. Mihin se on mennyt? Mikä sinä olet? Kuolossa. Tää kun on Max Payne, kun saa niin terveyttä takaisin tosta särkylääkkeellä. Olis te fine? Juu. Juu. Nice. Mä vaan erehdyin osoitteesta. Tässä oli horde. Sinne mun auton luona on horde. Okei. Okei. Mulla on tietysti on näitä papaattimattoja, että mä voin ne houkutella tuonne jonnekin. Almost out. Joo, niitä on kyllä vähän. Tulee tohon tielle. Et sinne löytyy streameriä mistä? On täällä kaksi. On, just. Antakaa mulla ainakin tuon. Tuli yllättävän tehokas toi popa. Tuossa on sen takana on toinen. Yes! Tuon sen nice. Takana on toinen, sä hoidat. Okei, nyt niitä alkaa tulla. Vittu nää juokseni näin, mutta we stepped up and took care of it. Vittu! Mitä jumaa pitää? Juokset tänne päin, niin me pystytään ampuun. Tuu läski. Saatana. Niin kun juoksee sen pää heiluun, niin ettei mä pysty oikeesti lyömään. Tai niinku tota ampuun sitä. Saatana. Noni, mä sain sen tehtyä sen tota challengen. Jee! Täällä on muuten Flippenille Gnome vihassa. Joo, kyllä ehdottomasti.